Morjesta! Ollaan taas vaihteeksi täällä Syötteen kansallispuistossa, koska mehän ei Mikon kanssa koskaan tätä mihinkään lähetä. Ei. Pidemmälle ei uskalleta. Kyllä, näin on päässyt käymään. Mutta sinänsä tää on niinku spesiaalikeissi, nimittäin nyt ollaan menossa Toraslammen autiotuvalle ja sehän on kuuluisa paikka siitä, että siellä kummittelee. Eikö ole näin? Kyllä näin. Eli 1800-luvulta asti on ehkä tällaisia niin kuin kummitteluhavaintoja. Kyllä. Ja silloin siellä tienoilla on asunut tämmönen... Metsästysmies Soppela taisi olla se. Joo. Hänen vaimonsa sitten mystisesti on kadonnut. Huhuttiin, että tämä niin kuin mies olisi sitten niin kuin tappanut tämän vaimon lyömällä sitä melalla päähän veneretkellä ja sitten työtämällä sen ruumiin sitten siihen Toraslampeen. Kyllä. Ja sitten sen jälkeen vieraskirjan ja niin kuin monien vierailijoiden mukaan, jotka on käynyt siellä autiotuvalla, niin he ovat kokeneet ihmeellisiä ilmiöitä, tämmöisiä henkisiä juttuja, parantumisia, valaistumisia. Kyllä, siellä oli outoja liikkuvia esineitä Niin. ja outoja reikiä maassa. Ja... jotain valoilmiöitäkin. Kyllä, et saa nähdä. Jännä reissu tulee. Joo, ja aika moni käsittääkseni sen kummittelun takia on myös keskellä yötä karannut sieltä. Joo, kyllä. Et porukka on mennyt lukemaan sinne sitä vieraskirjaa ja sitten kun on lukenut sitä, niin on ollut silleen, että joo, vois pakata kamat ja lähteä pois tästä. Niin, kyllä. Jännä nähdä, mitä siellä sitten lukee. Joo, kyllä. Mut joo, me lähdetäänpä nyt ensin. Meillä on tässä, paljonko meillä oli matkaa nyt vaelluksessa? 12. Vai Joo. peräti 13? 13 kilsaa vedetään ensin, että päästään sinne ja ei siinä, lähdetään matkaan. Rinkat oli tällä kertaa molemmilla niin 15,5 kiloa. Tää on niinku semmonen aika mukava paino, että helposti kulkee. Siinä on meillä Eesa tuommoinen jyrkäne tuolla. Mikä se oli? Kärryvaara. Kärryvaara. Joo, että on ihan kalliota tuolla ja On, komi. jyrkältä näyttää. Täältähän aukeaa maisema. Ai että, nyt on hienot maisemat. Mahtava paikka. Viimeksi kun oltiin talsimassa Syötteellä suunnilleen tähän aikaan, niin oli ensilumi. Ja sitä oli kunnolla, sitä oli 20 senttiä varmaan ainakin. Ja mikä hauskinta, niin silloin oli vielä se semmonen 2 kilometrin taival ilman polkua. Niin siinä vähän pääsi jo niinku hangessa tarpomaan, mutta nyt on ihan sulamaa. Joo, ei oo kyllä lumesta tietoakaan. Ei. On kyllä vetinen tie. Utainen ja vetinen. No niin, nyt on merinovillaa vähän välistä pois ja ei tuu niin älyttömän kuuma. Jatketaan matkaa. Rajakosken silta, Pudasjärvi, Pärjänjoki, Metsähallitus. Rakennettiin MPK:n siltakurssilla 5-7.8.2022. Siltasuunnittelija Jari Oikarainen.
Pohjan Pioneerikilta ry. Piältämö piästä. Joku vähän yli 2 kilometriä. Vai että 2 kilsaa. Ja nyt on menty melkein 8 kilsaa menty. Ei oo enää pitkästi, kohta ollaan perillä. Nyt alkoi tulee semmonen aika kylmä aalto. Tää ilma yhtäkkiä kylmeni tosi paljon. Tuolla on sumua tuolla. On kyllä vähän jännän näköinen. Varmaan se kosteus nousee sieltä aika reippaasti. Hauska, kun astuu tämmöseen, en tiedä onko tää tupasvilla vai miksi tätä nyt kutsutaankaan, niin astuu semmosen päälle, niin se tuntuu siltä niin kuin astuisi jonkun pään päälle. Ja sit kun se silleen vähän taittuu, niin ihan niinku kaula taittuu sieltäkin ihmiseltä, niin muljuminen käy. Se tuntuu hurjalta. Suosilmiin vajonneita. Kyllä, nimenomaan. Ne ikään kuin seisoo tuossa maan alla pystyssä ja vähän tukkaa näkyy. Kyllä, just semmonen fiilis tulee aina noista. Mitä vittua? Kola. No, ei kai siinä. Pitää sitä nyt keskellä mettää välillä kolata. Täällä on paljon lunta talvella. Kyllä se minkä tänne tuo, niin pitäisi jaksaa kyllä viiä poiskin. Sanoppa muuta. Oli se kuinka iso tahansa. Niin. Hae kolas pois! Siinä se olisi. Toraslampi. 0,6 kilsaa. Ihan lähellä ollaan. Melkein perille. Kyllä. Ai että. No niin, sieltähän se Toraslammen autiotupa paljastuu. Ai että. Ja komia aurinkolas. Mutta ollaan ajoissa silti. Joo, todellakin. Täällä on Toraslammen apina vastas. Tervetuloa. Justis. Joku tehnyt hassuttelut. Ai että. On muuten itse asiassa aika hyvä tupa. Tää on aika iso. Ne mahtuu paljon väkiä ja on tila. Nyt aletaan sopakeitto. Alakoit jo syömään. Joo, Maistuuko? maistuu. Nyt se alkoi vasta maistua. Vähän ehkä valitsin leivän väärin, koska on tätä vanhaa kunnon reaalia. Mutta tämä ei nyt ollutkaan niin ihan niin hyvää sitten lopulta, kun mä muistin. Ei maistukaan. Niin. No on tämä kuitenkin tää ruista, niin keho tykkää ainakin, jos ei mieli. Kummallista ääntä päästään on linnut.
aika hienon näköinen auringonlasku. Ja aivan tyyni tuo lammenpinta. Nyt pieni välipötkötystä. Ai. Mikko alkoi lukea vieraskirjaa. Katsotaan, löytyykö sieltä mitään hyviä kummitustarinoita. Monta raporttia on ollut, että ei kummituksia. Niin jo, nyt useammat on ollut silleen, ei kummituksia. Niin. Paitsi että oli sillä se yksi, että oli Tapasin kummituksen. Niin, ja sitten oli se, että joku oli aamulla lähtenyt, niin oli tuossa oven portaalla niin puolikas voirasia. Paketti. Niin. Puolikas voipaketti, niin aika outo. Joo, kieltämättä. 24.3.23. Todellakin kummittelee. Kuuluu soutamisen ääniä keskellä yötä. Tavarat tipahtelee ja tuntuu kuin joku katselisi jatkuvasti. Järvessä ei ole kalaa. Nyt pitää tuo kaakao, Toivottavasti järvenneito ei pelottele seuraavaa kävijää ja lattia pysyy kuivana. Vastarannalla tepasteli kurkia. Jätän mahdollisesti Hiltusen tuvalle. Tulimme pyörillä syötteellä. Netti on vielä todella märkää, melko haastava. Lähdetään käymään siellä purolla. Nyt. Pimiässä. Hyvä idea. Joo. Pistetään ovi kunnolla lukkoon ja jätetään kaikki kamat Niin. Varmaan puolet on tuosta vieraskirjasta luettu. Niin. Luetaan nyt loppuun asti koko kirja. Eti tänne kummituksen. Niin, kyllä. 27.7.24. Tässä on tämmöistä perinteistä tekstiä, mutta sitten nyt illalla odotetaan kummitusta vieraaksi ja tuhansia silmiä, joita täällä mökissä on joskus ollut. Hui. Eli yksi tarina, jonka mä luin, niin oli silleen, että täällä oli ollut joku porukka, sitten yksi tyyppi oli jäänyt tänne mökkiin ja muut oli ollut tuolla jossain ulkona tai ympäristössä. Sitten täältä mökistä, siltä yhdeltä, joka tänne oli jäänyt, oli alkanut kuulumaan huutoa. Ja ne muut oli sitten tullut tänne. Ja se yksi tyyppi oli kiivennyt puuhun. Ja se oli sitten sanonut, että häntä oli tuijottanut tuhansia silmiä. Ja se oli niitä pelästynyt sitten ja kiivennyt puuhun. Mitäs ihmettä? Laiko verta vuotaa just kello kaasta? Miksi? Olin kankaivuu työmaa. Ihan hirviän pimiä yö. Näin se tehdään. Tämmöstä se on. Minä ajattelin sille, että jos täällä oikeasti on joku yliluonnollinen taho, niin puota tämä yön aikana tämä pähkinäpussi tästä. Tää on helppo puottaa. Että ilmoita meille, että sä oot täällä, jos täällä on joku. Kellohan on 23 ja 14. Kyllä se nyt pitää kohta alkaa nukkumaan laittaa. Mikko alkoi vielä kiehisiä tähän loppuiltaan vääntää vielä. Kun tämmönen unipuhde. Kyllä. Mut joo. Ei muuta kuin pistetään nukkumaan ja katsotaan huomenna tilanteet uudestaan. Hei hei. Hyvää yötä.
Ouch! Juu! Semmonen. Huomenta. Huomenta. Ai että mä nukkuin hyvin. Mä heräsin vaan kahdesti pakollisille tarpeille ja sytyttämään ton pesään. Mutta se muuten oli aivan niinku tajuu pois. Aika kova. Joo. Itehän en kyllä nukkunut ihan niin hyvin. Jotenkin ei löytänyt semmoista asentoa. Piti koko ajan pyöriä eestakas. Mutta muuten ei kyllä, kummituksesta ei ollut kyllä tietoakaan, että en kyllä mitenkään kuulu mitään ihmeellisiä ääniä. Ainahan niitä pieniä paukkeita ja semmoisia kuuluu, mutta se on aika normaalia, niin en mä oikein niistä. Ja tuo pussi, minkä Mikko laittoi illalla, niin kattokaapa miten sille on käynyt. Siinähän se on. Edelleen pöydän reunalla. Ei ole minnekään tippunut. Eli ei kummituksia. Don't worry. Mutta nyt minä lähden aamu V-heitolle ja alan tekee puurua. No niin, se olisi Toraslammen autiotupa nyt sitten koettu. Ei kummituksia näkyy, harmi. Mutta tilaava, iso ja siisti. Oikein mukava kaiken puoli. Ja saatiin olla rauhassa. Sehän vain passaa. Mutta joo, paluukeli on nyt sitten tämmönen harmaa, mutta sehän minulle passaa. Kyllä. Mikko ei niin välitä. Mutta onneksi tulopäivä oli semmonen aurinkoinen. Jatketaan tästä sitten taas seuraavia seikkailuja. Kiitos seurasta. Moi. Heippa.